kaiken tämän piinaavan kiireen keskellä. Me haluamme kuitenkin rauhoittua naiskauneuden äärelle. Nimittäin meillä on täällä tänään Miss Mankeli-kilpailu. Hetken kuluttua tai tämän illan aikana meille esittäytyy yhteensä 3 kaunista neitoa. Ja jokaisella heistä on tasan minuutti aikaa vakuuttaa illan tuomari omasta kauneudestaan. Ja tuomarina meillä on tänään kosmetologi Harri Karlstedt. Tervetuloa. Terve. Mä tiedän sen voittajan jo. Niin voitko vielä... Mä tiedän sen voittajan, mä näin ne tuolla takahuoneessa. Ne on hyvän näköisiä, mutta se voittaja on nyt jo selvä. Vai niin? No, tervetuloa tuomari Karlstedt. Oikein hienoa, että pääsitte tulemaan. Kuitenkin kilpailu on kilpailu. Katsotaan. Ja tästä se lähtee. Toivottakaamme tervetulleeksi. Miss Mankeli-kilpailun ensimmäinen osanottaja, hän on tyttö numero 1. Sari Harja Porista. Eläväinen ja ilmaliikkeinen Sari ilmoittaa, että hän pitää pitsoista ja rajuista miehistä. Ja hän vastaavasti inhoaa, niin sanoit, grillitappeluita ja Porin hässien puolustajia. Millä mielellä nyt tähän itse kilpailuun? Mahtava fiilis. Tosi, tosi hyvä. Mennään Sari hieman syvemmälle tuohon sinun persoonaasi. Mitä mieltä olet maailman hylkeiden tilasta tällä hetkellä? Mä en tykkää niistä. Miksi et? Ne on lötköjä, siis inhottavan muotoisia. Mä tykkään nalleista. Voi kun viehättävää. Semmosta kuin sinä. Voi. Erittäin hienoa, että olet täällä tänään. Kanssamme hän on Sari Harja. Annetaan vielä aplodit Sarille. Sari tässä. Näin. Kiitoksia Sari. Hän menee tuonne lähemmäksi tuomaria. Miss Mankeli-kisa jatkuu täällä studiossa. Hyvät näistä herrat, tässä tulee tyttö numero 2. Hän on Tanjo Vainio. Tanjo tulee Hyrylästä. Tanjo on kertonut meille, että hänen haaveenaan on vielä joku päivä olla joko silmäkirurgi tai astronautti. Eikö niin, Tanjo? Jännittää kauheasti, että itkenkö mä, jos mä voitan. Kerropa hieman, Tanjo, mitä sinä harrastat? Mä oon koira-ihminen. Voi kun kivaa. Milläs mielellä lähdit tähän kisaan mukaan? Jännittää kauheasti, että jos mä voitan, että itkettääkö? Tyttö numero 2 on Tanjo Vainio. Ja te voitte tytöt mennä tänne tuomarin luo. Niin, Jare, joo, sano vaan. Näyttää aika hyvältä, no naiset. Joo, mutta meillähän oli nyt semmoinen sopimus, että sä pysyt siellä takalla, kun me katsotaan tää aikatilanne. Että jos meillä aikaa jää, niin sä voit tulla esittää sen laulun, mutta vaan siinä tapauksessa et jää. Lupaat sä, että mä saan kuitenkin esittää sen. Silleen huolella. Mä menen tonne sivuun kattoon. No niin, Jore, kiitoksia. Meet sinne odottaa ja me mennään tästä nyt kyllä sitten eteenpäin. Miss Mankeli-kisa on huipentumassa. Jäljellä on yksi tyttö. Tervetuloa. Tiedän, että häntä jännittää tällä hetkellä. Hän on tyttö numero 3, Anu Heikkilä. Raikas ja itsevarma Anu. Ei ole suostunut meistä juurikaan kertomaan. Hei hei Anu. Morjes. Voisitte ei vähän katsoa, ketä tuolla takana pyörii. Joku Jore roikku koko ajan mun hihassa ja kysynyt puhelinnumeroa. Sinä et tuossa ennen tätä kilpailua oikein halunnut kertoa, että mitkä ovat harrastuksesi ja niin edelleen. Et halunnut sanoa itsestäni mitään. Miksi et? No mitä se sulle kuuluu? No jos Anu hieman valottaisit, oletko kenties mistä olet kiinnostunut? Mua kiinnosta oikein mikään. Ootko kenties joskus harrastanut jotain? Ootko tällä hetkellä opiskelija tai peräti työelämässä? En mä oon peruskoulun jälkeen tehnyt mitään. Mutta täällä on nyt sitten voitto mielessä, eikö niin? Voitto on jo melkein kotona. Millä perusteella? Mä oon paras. Hyvän näköinen muijo. Niin, hän on Anu Heikkilä. Pyöräilläpä siinä nyt vielä oikein. Hei, pyöri itse, mä rupeen tässä pyörimään.
Miss Vankeli-kisa huipentuu. Otetaan vielä kertauksena kerran nämä ihastuttavat tytöt. Tyttö numero yksi on Sari Harja Porista. Tuo jännittävä tyttö numero kaksi on Tanjo Vainio. Ja tyttö numero kolme, Anu Heikkilä. Ja nyt on sitten aika mennä tuomarin luo. Täällä siis kosmetologi Kastet. Nyt, paitsi että teillä ilmeisesti on kädessänne tuo kirjekuori, joka sisältää voittajan nimen, niin haluatteko lyhyesti kommentoida tätä kilpailua? Niin kuin mä sanoin jo, niin kyllä tämä voittaja on ollut alusta asti ihan selvä jo tuolta takahuoneesta asti, eikä se ole tässä matkan varrella niin kuin muuttunut mihinkään, että hyviä muijia on kaikki piru hyviä, että olisin kyllä kaikkien kanssa voisin olla ihan hyvin. Mutta tässä jo, tossa ne on. Kiitoksia siis minulla. Voittaja on siinä, niin. Aivan oikein, minulla on tässä nyt kädessäni tuo kuori. Tiedän, että teitä jännittää. Voittaja Tar on kilpailija Tar. Numero kolme, Anu Heikkilä. Hyvät naiset ja herrat, Suomen valtakunta on saanut uuden Miss... Mä rakastan teitä kaikki! Suomen Miss Mankelin tässä on Anu onneksi. Olkoon sinulle voittopalkinto, joka on 3 viikon matka. Tuomarin kanssa Pomppulinnaan! Voi tuota suloista nuorta onnea. Hyvät näistä herrat, kiitos teille kaikille seurasta.